Koska viimeisen tiedon mukaan maailma ei sittenkään ole tyystin mustavalkoinen, vaan ehkä pikemminkin nelivetoinen, voidaan luonnikkaasti aloittaa tämänkertainen sähköpakettiautoja käsittelevä video dieselkäyttöisen neliveto Ford Rangerin ratin takaa. Tältä istuinpaikalta on luontevaa puhua ensin tämän kategorian eli vaativaankin työkäyttöön soveltuvien maastokelpoisten neliveto avolava pakettiautojen segmentistä, johon on ensi vuonna tulossa ainakin 2 uutta autoa valmistajilta, jotka nauttivat luottamusta tämän segmentin käyttäjien keskuudessa. Sekä Toyotan että Isuzun uutuuksissa, sähköisissä Hilux ja D-Max-versioissa moni seikka alkaa olla jo aika lailla kohdillaan, kuten kantavuus ja vetopainot, joihin on tullut tämän segmentin kilpailijoihin verrattuna selviä parannuksia. Toisaalta tämä on tapahtunut osittain sillä kustannuksella, että akkukoko on varsin maltillinen, mikä tämän tyyppisessä autossa tarkoittaa sitten varsin lyhyttä toimintasädettä. Näiden uutuuksien WLTP-toimintasäde on noin 250 kilometriä, mikä tietysti raskaalla kuormalla, raskaassa ajossa, pakkasella ja niin edelleen putoaa oleellisesti. Eli pahimmillaan on varmasti syytä varautua tuommoiseen 150 kilometrin toimintasäteeseen, jollei jopa sen alle. Kun tällainen varsin vaatimaton toimintasäde sitten yhdistyy pikalataukseen, jonka nopeutta ei Toyotankaan osalta varsinaisesti voi kehua, kun piikki on siellä 150 kilowattissa ja joka Isuzun osalta on käsittämätön 50 kilowattia, niin lopputulos on se, että illaksi ei kyllä normaali työpäivänä tahdo kotiin ehtiä. Ei jos vähänkään enemmän kilometrejä kertyy ja jos ja kun usein näillä liikutaan ympäristössä, jossa latausmahdollisuutta ei ole. Niin sanotun tonniluokan umpipakettiautojen osalta tilanne sen sijaan voi muuttua ensi vuonna aika radikaalisti siinä mielessä, että sähköisten pakettiautojen osuus voi kasvaa varsin merkittävästi. Markkinoille on tulossa ainakin 2 uutuutta. Kian PV5, joka ilmeisesti on tulossa jo alkuvuodesta, ja sitten Renaultin täyssähköinen Trafic E-Tech, joka ilmeisesti on tulossa markkinoille loppuvuodesta ja Suomeen sitten mahdollisesti vasta vuoden 2027 ihan alussa. Näissä niin sanotun tonniluokan pakuissa sähköinen tarjonta on tähän asti pohjautunut pitkälti autoihin, joissa sähköinen voimalinja on upotettu alustaan, joka on alun perin suunniteltu polttomoottoriautoille. Niinpä ilmeisin verrokki näille tuleville uutuuksille onkin Volkkarin ID Buzz Cargo, joka on alun perinkin sähköautoksi suunniteltu. Näihin uusiin haastajiin verrattuna Buzz on kuljetuskapasiteetiltaan selvästi pienempi. Tavaratilaa on puolesta kuutiosta reiluun kuutioon vähemmän ja kantavuutta 100–600 kiloon vähemmän. Myös muilta mitoiltaan Buzz on aavistuksen pienempi. Haastajien hinnoista ei ole vielä varmuutta, mutta ainakin spekulaatioiden perusteella ne tulee kyllä asettamaan kovat paineet Buzzin hinnoittelulle.
Tällä hetkellähän Butz monissa konfiguraatioissaan maksaa karummin varusteltuna pakettiautona jopa selvästi enemmän kuin ylellisesti varusteltuna henkilöautona. Renault Trafic One E-Tech L1-versio on 4,87 metriä pitkä ja 1,92 metriä leveä ja tarjoaa 5,1 kuutiometriä tavaratilaa. L2-versio on 40 senttiä pidempi ja tarjoaa 5,8 kuutiometriä tavaratilaa. Pituusero tulee kokonaan pidemmästä akselivälistä ja korkeutta molemmissa versioissa on 1,9 metriä. Autossa on erittäin pienet etu- ja takaylitykset, takamoottori ja niinpä kääntöympyrä on alkaen 10,3 metriä eli Renault Clion luokkaa. Long Range-version akku on tyypiltään NMC ja sen arvioitu WLTP-lukema on noin 450 kilometriä. Myöhemmin tuleva pienempi LFP-akku tarjoaa noin 100 kilometriä pienemmän toimintasäteen. Akkujen kennot valmistetaan Euroopassa ja akustot kasataan Ranskassa. V2L ja V2G-ominaisuudet ilmeisesti sisältyvät vakiona tai ainakin ovat saatavissa. 800 voltin arkkitehtuuri on avain nopeampaan lataukseen ja ennakkotietojen mukaan koskee molempia akkutyyppejä. 15% 80% lataus pitäisi sujua noin 20 minuutissa tuoden noin 260 kilometriä ajomatkaa. Moottorin teho on 150 kilowattia ja vääntöä löytyy 345 newtonmetriä. Näillä eväillä auto vetää jopa 2 tonnin peräkärryä ja tavaratilaan voi versiosta ja lopullisesta luokituksesta riippuen lastata jopa noin 1200 kiloa. Ohjaamo on luonnollisesti moderni ja siitä löytyy paljon tuttuja piirteitä Renaultin uusista henkilöautoista. Softapuolelle on luvassa OTA-päivityksiä reaaliajassa. Yritysten pitäisi pystyä integroimaan auton järjestelmiä omaan toimintaansa liittyviin järjestelmiin. Myös erikoisajoneuvojen, kuten ambulanssien, poliisiautojen ja niin edelleen rakentamiseen pitäisi tulla tätä kautta uusia mahdollisuuksia. Auton huoltotarvetta pystytään Renaultin mukaan seuraamaan tarkasti ja reaaliajassa, mikä tehostaa huoltojen suunnittelua ja parantaa kustannustehokkuutta. Renaultin ilmeisin kilpailija on Kian PV5, valmistajan ensimmäinen pakettiauto ja suoraan täyssähköinen. Kia näyttää ehtivän markkinoille ennen Renaultia ilmeisesti jo alkuvuodesta 2026. Ennakkotietojen valossa se vaikuttaa myös olevan selvästi edullisempi. Renault tarjoaa enemmän tehoa, kantavuutta ja vähän pidemmän toimintasäteen. Ja ainakin ennakkotietojen ja kuvien perusteella PV5 Cargo tulee oletuksena 1+1 ohjaamolla, kun Renault näyttäisi tulevan perinteisemmällä 1+2 ratkaisulla. Taulukkoon on koottu keskeisiä mittoja ja arvoja vahvistamattomiin ennakkotietoihin pohjaten. Hintojen osalta kyseessä on veikkaus, jonka taustalta löytyy joiltain markkinoilta tihkuneita ennakkotietoja. Toimintasäteen osalta kannattaa huomioida sekin, että PV5 Cargo
ylsi maailmanennätystestissä täysin lastattuna uskomattomaan lähes 700 kilometrin toimintamatkaan. Todellisten toimintamatkojen ja niiden erojen osalta tietysti nähtäväksi jää. Selvältä kuitenkin vaikuttaa, että Butz Cargo saa pian kovia haastajia, kuten myös se, että niin harraste- kuin ammattikäyttöön sähköinen pakettiauto on viimeistään näiden uutuuksien myötä todella kilpailukykyinen vaihtoehto uusista autoista puhuttaessa.